Tervetuloa uuden videon pariin. Täällä on Seppo Paju ja moi. Väinö Mäkelä löytyy täältä. Ja tänään olisi idea tehdä vähän uudenlainen video. Mennään itse asiassa siihen ihan just. Mutta mulla on pari uutta kiekkoa ja mä haluan antaa ne sulle. Jaha. Ja mä haluan nyt ensireaktiot. Ensireaktio. Elikkä nyt on Isaacin, eikö se ookin Kollapiekko? Joo. Kollapiekko nimellä Archin. En tiedä lausutko oikein, mutta pitäisi olla hiukan ylivakaa midari. Joo. Ja tää on kyllä aika kivan tuntunen. Tää on todella kivan tuntunen, koska tämmöstä ehkä niinku ylivakaata, tämmöstä missä se piidii, tämmöstä ei oikeastaan niinku, ja ehkä tämmöstä tosi niinku miedolla profiililla niinku tässä niinku on tää siipi. Joo. Niin tämmöstä ei oikeastaan prodigal ollu. Siinä on 400-sia, ne oli ehkä jopa, olisiko ollut jopa vähän vielä flätimpiä kuin noin 500-set. Joo. Mutta mäkään oo heittänyt muuta kuin protoversioit näistä, niin testataan näitä ihan tähän videon alkuun. Kyllä. Ja sitten mitä me tehdään tänään niin kuin varsinaisesti, otetaan vähän mittaa toisistamme niin kuin tämmöisessä skills-matchissa ja tehdään game of heitto. Ja säännöt menee niin, että me vuorotellen päätetään aina joku haaste. Se voi olla oikeasti ihan mitä vaan, vaikka että tästä paikasta tonne korjaa, että kumpi saa lähemmäs. Ja sit toinen häviää saa kirjaimen ja se voi olla putti tai pituusheitto, ihan mikä vaan. Kyllä. Mutta kummalla tulee ekaksi sana heitto, niin se häviää. Tehdään näin. Mut lähdetään testaamaan noita. Noni. Mä testaan ekan, mulla on tämmönen M2, aika ylivakaa, tai tämmönen suora ylivakaa. Mä heitän tän niinku hiljaa, ja mä heitän sen jälkeen tän Archive, niin se pystyy vähän vertaan, että... Tollei aika reipas peili tulee. Joo, just niinku sanoit. Aika sama. Todella lähellä, siis oikeesti aika sama. Tosi hyvä. Ei ollenkaan huono. Kuvappas muut. Mä heitän 400 ja 500. Mä oletan, että näissä ei ole hirveet eroa, mutta katsotaan. Joo. No on siinä niinku, mut toi on hyvä, että siinä on mieluummin tota ylivakautta. Juu juu, se, sen saa kulutettu pois, eikä kuitenkaan MX1. Jep, ja lentoarvot on siis 5502. Joo. Mä laitan ihan pikkusen antsaa. Yes. Vähän tiukka, mut... Joo, ja pitää muistaa, että nää on niinku 2% heittoa. Niin, joo, siis... Lähdetään suoraan Game of Heiton pariin ja kuten tota noin, niin varmaan ehkä jengi muistaakin, että munkin yksi katsotuimmista videoista on kämmen haaste. Mehän pelataan ensimmäinen väylä Sepon kanssa pelkällä kämmen heitolla loppuun asti, paitsi kympiringistä puttaamalla. Alright. Eli kumpi saa paremmas kore? Kyllä, mä lähden heittää rollerkiekolla H4:llä pikku flipillä. Joo. Mä lähden kyllä ihan erilaisella lähestymistavalla. Mä heitän M4:llä fore. Tämmönen seistimpi lähestymistapa. Joo. Aikanen. Ja sviittihän se menee. Hyvä. Sepelin poika. Aikkaa Germasella paikallaan. No joo, mut on toi käppi aika kaukana. On. Mitä lähtee? Mä nyt lähden niinku, mä lähden nöyrästi. Oho, okei. Okay. Okei. Onko? On ulkona. Morjes. Joutuuks täältä vetää jotain kutrolleria? Mä just aloin miettiä, kun äijä heitti niin hyvän, niin voi olla, että mä lähden kyllä vähän niinku sooloilemaan. Ja onks niinku, eiks pore rolleria kuitenkin ihan sallittu, kun se on tavallaan kämmenen rajoissa? Joo, kyllä. Huono reaktio. Niin huono osuma. Joo. No ei oo peli pelattu vielä. Ei oo peli pelattu, mutta tosi ikävä pomppu alku. Kyllä. Ollaan struggle bussissa niin sanotusti. Tohon aukkoon vissiin vaan. Niin, joo. Eikö se rolleri? Kyllä, mä yritän heittää rolleri tässä vielä. Ihan vähän liikaa kattia. Joo, mut aika hyvä haku kyllä. Jep. Olisin tehnyt itse saman. Jep. Hyvällä paikalla. Mä lähden vetää D2:lla. Tuonne kallion päälle ja feidillä korilla. Kyllä, kori näkyykin siellä niin. Aika kivan näköinen. Pääskö kympin rinkiin? Katsotaan, kyllä luulen. Kyllä. Siinä on... Se on Obelixissa.
Oliko se siinä? Vai pelaatko vielä loppuun? No kyllä mä nyt yritän tässä heittää sisään. Kai. Niin, no joo, totta kai. Ei voi mitään. Ei voi midiksi. Kyllä tää nyt oli vaan aika hyvä. 5 metriä. Tästä saa puttaata jo. Kyllä siis saa puttaata. Halusi ja ottikin. Yes. Ja meikälle tulee H-kirjain. H-kirjain. Ensimmäinen kirjain tosissaan Vänelle ja nyt olisi meikäläisen haaste sitten vuorostani. Ja väylä 2. Kumpi pääsee pidemmälle inbounceen? Voi jumala. No, ei auta. Mennään sillä. Kyllä. Lähdenkö hakemaan varmempaa D2-selua ja lähdenkö hakemaan oikeasti niinku pommia? No, onko niinku eläkeläisillä onko distance linja tikissä niin sanotusti? No on se aina ihan riittävästi. Noniin. D3-sella. Noniin, ihan hyvä tuulikin. Aika kiva. No aika kiva. Tule vähän backi sieltä. Aika kiva. Kyllä mä sanoin, että toi oli aika kiva. Aika kiva. Kyllä tohon hommi joutuu painaa niin sanotusti. Oi kun lipsahti. Matala kans. Joo, ei saumaakaan. Siis mä en kattonut, että se olisi ollut lähellekään ulta. Joo. Siinä on aika H-E. Häh? H-E. Joo, H-E. Tilannehan on se, että mulla on 2 kirjainta, Sepolla 0. Ja nyt ollaan 4. väylällä ja mun vuorottaa haaste. Ja haaste on se, että ollaan tosiaan Aninkaisten rolleriväylällä, että kumpi pääsee lähemmäksi koria rollerilla voittaneen tämän haasteen. Alright, eli CTP. CTP. Mutta rullapakko. Joo. Mä heitän F7-kalla. Aika hyvä. Ihan täydellinen. Ei liian aikainen! Ai, otti huono osuman siinä puolessa välissä. Mä katsoin, että oli ihan täydellinen kulma. Se oli täykkö. Älä osu siihen. Älä, ei. Oli kyllä niin allaki rollerit. Äijä vei. Siellä. Kyllä. Eli äijä vei 30 metrillä. Mikä homman nimi? CTP vitosväylällä. No tää on aika lailla pakko fore. Kui pitkä väylä ja minnekä oikein kääntyy? 88 kääntyy oikealle, eli just tämmönen foren muotoinen heitto. Joo. Mä heitän distortioni. Noni. Ei. Ai ku oli väbärilis. Niin oli. Jaha. Se on autti. Tarjotaan. Ja sanomattakin selvää, että kiekon pitää aina olla pelissä. Kyllä. Teinkö sama? Ei kai. Se on hyvä. Mä sanoin, että se on OB pitkä. Onko oikeesti? Mä sanoin, että se on OB. Sit siirtyy kyllä seuraavaan väylään. Kyllä. Haaste. Ei jumala. Tuli. Kyllä se joo. Joo. Mä katsoin, että se meni tonne niinku ihan vasemmalle puskaan. Joo. No niin. Tasois ollaan. H-E. Jamo. Päin olla joku haaste kuulemma. No niin. Jatketaan. Haaste on se, että mennään vähän vielä. Otetaan vielä taaksepäin. No niin. Tässä on hyvä paikka. Haaste on se, että meillä on tossa gappi. Joo. Missä toi niinku tommonen pieni oksa risu tulee tohon niinku meidän gappiin. Kumpi osuu tohon gappiin, pitää heittää siis ihan kovaa siihen gappiin. Okay. Pitää sovita, että heitään fairway driveri, pitää olla minimi nopeus siihen. Okay. Ei. Jaaha. Ai kyllä. Laakia painaa, kun pajunpoikaa painaa. Ja sieltä otettiin taas W. Sitten tois puttihaastetta väin. Jaha, puttihaastetta. Joo. Tämmönen käppi löytyi täältä. Mä laitan merkkauskiekon vaikka tohon. Joo. Tästä on ehkä 10.5 metriä vai mitä tästä? Aika lailla jo 10.5. Ai. Jäi. Anto sauma. Kyy. Mikä homma? Ja seuraava haasteen pari. Haaste on, että ollaan tässä keskellä väylää ja bullsaihin pitää päätyä. Alright, eli 3 metriä. Kyllä, alle 3 metriä pitää päätyä. Hyvän näkön. Ei, meneekö pitkäksi? Vitsi, meni ehkä just bullsai yli. Just yli. Mene. Se on siinä kinttalla. Katsotaan. Tää on oikeesti aika paha sanoa. Otappa metri mittaa. Mennään ylitte. Ei ollut bullseye, mutta ei ollut kyllä toikaan. Ei oo tääkään, ei tarvi edes mittaa. Joo.
Mulla on ollut Fore nyt sen verran iskussa, että mun on pakko haastaa Väne Fore-kisaan tässä seuraavassa haasteessa. Eli 11 väylä. Iso L tulossa jo. Inbounceen toki pitää saada. Kyllä, ja on tuolla noin puut oikealla, et ei se ihan Kimi ole. On, mutta hei, mun puolella on tuuli, että mä pystyn saamaan edes jotain mittaa tuuli. Jos ei Seppa epäonnistu OB, niin mulla on chanssi, sanotaan näin. On tässä ihan chanssi. D3 lähdetään hakemaan. No kyllä mä voitan. Kyllä tolla niin ollaan voittokamppailussa, voisi sanoa. Hei! Aika monsteri Fore alkaa olla. Alkaa olla kyllä. Onks Seppo comeback season? En mä tiedä. Ei kun matala. Temmi oli, mutta... Safe kuitenkin. Ei mihinkään. Hate. Seuraava paikka ja otetaan uudestaan bullseye, kun ei saatu siitä mestaruutta vielä. Niin Seppo avauksesta bullseye haaste. Liian kova. Onko liian kova? Oli. Hyvän näköinen kamerasta. Kyllä. Vähän meni yli. Se on siinä. Alas. Pönttö. Tuuli. Ja bullseye ulkopuolelle. Ei vaan saa. Ei saa. Meikäläinen bullseyen ulkopuolella. Ja Väne, olisit kuitenkin aika reippaasti. Siis kun se näytti, kun mentiin tuon kummu yli. Mä ajattelin, että toi kummu oli ehkä tässä näin, mutta... Se on millissä. Hei. Arkkuri millis. No kuule, se on kuule arkkuri millis. Seuraava haaste, ja haasteen nimi on Archiv. Archivilla pelkästään tämä väylä pitää pelata. Alright. Ja kummalla parempi skore, niin voittaa tämä. Joo, ja väylä on 13. 163 metriä par 4. Dogleg kääntyy vasemmalle. Aika tiukka väylä. Aika hyvä väylä itse asiassa Archiville. Archive. Täydellinen itse asiassa. No niin, nyt näette myöskin tämän vakauden. Mä heitän tuonne aika flättinä ja katsoo, että mitenkä käyttää. Joo. Täydellinen. Ihan uskomattoman hyvä kiekko. Mä heitän sitten 400:lla. 400 muovi. Ohitus. Siitä. Oi. Tosi paha kulma. Kori on tuolla oikeastaan tosi paljon vasemmalla. Niin mä väitän, että niinku ideaali heitolla mä pääsen ehkä 10. Kyllä. Ja tästä on mahdoton päästä niinku... Milli. Matalaksi jäi, kun vähän liukastui. Mut ei se huono ollut. Se on putilla. Oli hyvä. Pitkällä koetolla. Tää oli ihan täykky. Tää oli aivan täykky. Nyt vaan millimolekyyle, niin tehdään homma helpoksi. Oli hyvä. Mitä? Ihan niinku hirveä. ja paikka auki. 6-7 metriä kyllä. Jotain sieltä väliltä. Archive putti. Arkkivi on aika suomalaiseen suuhun sopiva. Kyllä. Kyllä. Varmasti oikea alakulma. Ja mulla on nyt heitti. Eli yhden kirjan päästään voitto meikäläiselle. Kyllä, nyt mä valitsen kyllä jonkun aivasairaan seuraavaksi. Väylä 12, meikäläisen spesiaalialueella ollaan, tai itse asiassa väylä 14. Rolleri, CTP. Ei, onko pakko heittää tuo kyseinen kädenliike rolleri, vaan saako heittää minkä tyyppi? Saa heittää minkä vaan rolleri. Noniin, hyvä. Tasotusta sen verran. Noniin, hyvä. Mä alkoi pelottaa jo joutua heittää chicken wing rolleri. M4 lähtee. Kuttaa. Ei, kun on hyvää. Ihan mieletö. Ihan mielenvikane. Aivan mielenposketo. Ei oo välttämättä huono. Ei liikaa kutti. Ei nouse. Tasoihin. Tasoihin, mutta mä haluan nähdä kyllä tän chicken wingin. Ja ei tarvi kovaa heittää. Joo. Ihan ok. Joo. Laita vielä toisen. Se on hyvä. Nousen vielä. Ei huono toiseksi yritykseksi. Jep, ihan ok jopa. Mut eikö se on hauska heittää? On ihan hauska joo. Tasapeli. Tämä oli lähempänä. Äijä siellä. Meikä on tässä. Vähän siellä.
Sulla oli joku idea tähän vikaan. Vikapaikka se, tosta ruohotupolta ei käydä hakekiekkoja, työnnetään bagi ja se on siinä sitten. Katsotaan, jos jompikumpi laittaa, niin se voittaa. Eli kumpi laittaa eka? Kyllä, juuri näin. Alright. Matkaa on 25 metriä. Ei muuta kuin ääntä kohti. Ääntä kohti ja tsemppiä. Ei mennyt. Ei ollut huono. Ei ollut huono, joo. Ei. Ei. Kato. Nyt on sit niinku... Selkä seinää vaste. Mutta hei. Onneksi mulla on PF. Unohdin melkein. Jep, totta. Oh. No, ei voi mitään. Ei voi mitään. Game of heitto oli siinä. Voittajan on helppo hymyillä. Hei, kato. Äijä vaan on tärkeä confidence boosteri, kun lähdetään jenkkeihin justiinsa. Niin totta nyt, muuta. Nyt mä oon niinku... Mä voitan. Oli mun mielestä aika hyvä formaatti. Oli. Oli hauska ja sitten se on just... Tästä tulee sillä niinku mielenkiintoisia paikkoja. Mitä enemmän lekkeri, niin sen kivempi. Sitä parempi. Kertokaa hei kommenteissa, mitä tykkäsitte videosta. Kaikki myös toivottaa Vänelle isot tsemit ja niin toivotan mäkin. Kiitos. Tsemppii sinne jenkkeihin ja me seurataan Uudiskista ja Disc Golf Networkista. Ja toivottavasti myös saadaan jotain YouTube-videoita sieltä. Kyllä mä lupaan. Spin the wheeli osa, onko neljäs jo? Se tulee jenkeistä. Oma. Hei kiitos kaikille, kun katsoitte videon. Nähdään seuraavassa. Morjes. Peace.